jo joisuus. Yllättävän hyvin tuo Samsung Galaxy 8.9 tabletti, mikä paljonkin, niin pysyy netissä, vaikka se on se kaikkein hittain, se 512 ne saunalahen netti, niin ihan pieniä katkoksia vain tuli, kun onni oli netissä. Et suosittelen kyllä. Eikä tarvi mitään älyttömiä nopeuksia, ainakaan tuohon tuommoisessa tablettikoneessa. Ihan hyvin pysyy onni koko ajan YouTubesta filmiä. YouTube näitä latauksia kahteli tuosta. Jotain pelihommia. Joo, Joensuussa ja ihan kohtalainen nälkä alkas olla, niin tuota pyöräytetään tuohon, jos siinä on tuossa Prismalla vielä se buffa. Semmonen kuin buffa. Tai en muista, niin kai se oli, niin tuota kallis, mutta ihan hyvä, niin pizzaa ja hotdogia ja kermaperunoita ja limpparia ja kaakauta ja kahvia. Eiköhän niillä jo pärjää. Toivottavasti on auki, niin tuota, jos ei oo, niin sitten turvaavuttaan tuohon Mäkkärin sapuskoihin. Ai niin, on siinä pakkohan siinä olla se Hese siinä. Hesburgeri siinä Prisma-yhteydessä, jos ei muuta on. Pistetään tuohon oikeammalle kaistalle ja liikennevalot ei ole toiminnassa. Tässä on jotain remonttia. Niin punotaan sitten tästä tätä oikeata laittaa. Ahaa, tässäpä onkin punaiset taulussa. Vieressä autossa jätkä ihmetteli, että mitähän se kuvaa tuokin. Tottahan se tuumas, että ne on nuo eteläsuomalaiset ihan kahelia. Kaihän mie mistä Etelä-Suomesta onko. Imatralta suhautin tänne Joensuuhun ja pienet paussit tuossa Joensuun Prismalla tietysti. Joo, täällähän se on tää Laakkosen valtakunta. Autotalo Laakkonen ja veljekset Laakkonen. Mitenkäs se, eihän se pitänyt olla kuin yksi Laakkonen. Toisessa tuossa hallissa luki autotalo Laakkonen ja tässä lukee veljekset Laakkonen Oy. No, mullahan se on aivan sama. Yhden auton on kyllä Laakkosinta ostanut. Ensimmäinen auto. Lada. Lada oli ensimmäinen auto. Eihän sitä ollut silloin rahoja. Se piti ottaa semmonen, minkä sai. Ja tuota, eihän se ollut halavin mahdollinen, mutta tuota, semmonen siltä otettiin. Ja Ladassa oli hirmu pieni bensatankki ja sitten tosi tehokas lämmityslaite. Ainut ongelma, että lämmityslaitteen hanat jumittu sitten kiinni, niin se oli sitten kuuma kyllä, kun väsyneenä aamulla ajelit töihin. No niin, lähdetäänpäs tänne onni syöllä. Katsotaan mies tuonne zoomaille. Ai niin se on, joo, tuolla on pizzapuffa. Ja on siellä Hesä ja on siellä Presso ja on siellä vaikka mitään, mutta lähinnä nyt tulis mieleen tuo pizza puff. Sillä.